Terve vaan. Nyt ollaan menossa taas jälleen kerran mettään, että pientä remontin poikasta taas meinaa olla, että repes sylinteristä toi tapin silmä irti, niin täytyy käydä se hakeen kotiot tohon, niin saa siinä sitten vähän hitsailla sitä, että jos se tällä kertaa pitäisi, että mä syksyllä sen sylinterin uusin siihen ja se oli ihan tuolta IKH:lta haettu hyllystä sylinteri, niin siinä sitten asennusmitta ihan täsmännys, oli 2 senttiä liian pitkä, niin mä joudun sitä pikkusen lyhentämään. Mutta kun ei osaa oikein kunnolla hitsatakaan, niin se sitten ei kestänyt leikkiä määräänsä kauempaa, että kylläpä siinä niinku sylinterit on tuossa kourassa aika kovilla, että viime syksynä mä siihen 4 sylinteriä teitatin ihan uusia sylkkyjä, että kun alkoi olla enemmän sitä remonttia kuin itse tekemistä, että se oli karkeasti varmaan 3 tuntia ja aina lensi öljy jostain kohtaa, niin alkoi vähitellen kyllästyttää, varsin kun talvikin oli siinä silloin pahimmoilleensa, niin ei se tuolla lumihangessa rypeytyminen aina sitä kaikkein mielekkäitä puuhaa ole. Että varsinkaan kun se on sitä joka päivä, niin olkoon sitten kuinka harrastetoimintaa, niin kyllä se alkaa jossain kohtaa kyllästyttää vaan. Että. Mutta käydään se hakemassa sieltä pois ja laitetaan kuntoon, niin ehkä sitä taas päästäisiin muutama tunti eteenpäin ennen kuin taas lentää öljy jostain. Kaikki hyvässä järjestyksessä. Silloin kun ne on tällä siististi, niin kauhean mukava, niin voi alkaa tekemään, kun kaiken löytää tosta vaan, että mitään ei tarvitse. Että työkalut on heti käden ulottuvilla. Eli tässä olisi nyt se meidän tämän päivän projekti. Tästä sylinterin päästä on tää silmä lähtenyt irti, mikä käyttää näitä karsimaveittiä. Ja niin kuin hitsauksesta näkyy, niin se on erittäin ammattimaisesti hitsattu, mutta siitä huolimatta ei vaan kestänyt. Jouduin tekemään tähän sylinteriin pikkusia muutostöitä silloin kun mä laitoin viime syksynä tähän, että sain sen täsmäämään, kun se oli asennusmitaltaan 2 senttiä liian pitkä, niin silloin se tekee sen, että nämä karsimaterät, nämä veitteet, niin nämä ei aukea sitten tarpeeksi paljon, että 2 senttiä tuolla sylinterin päässä, niin se on heti täällä veittillä 10 senttiä. Mutta ei se mun hitsaus näköjään pitänyt, mutta kyllähän se tosi lujilla on siinä ollut. Mutta tosta noin napataan seuraavaksi nämä panjopultit irti ja sylinteri kainaloon ja toi silmä tosta mukaan ja mennään hitsailemaan se kotios sitten ihan, että olisi mulla täälläkin hitsausvehkeet ja aggregaatti olemassa ihan, että muuta kuin vaan sillä tehdä, mutta se on vähän, että täytyisi olla sitten osaava hitsari puolestaan, kun sitä puikollakin hitsaisi, että tää on niin tarkka siitä, että kun tää sylinteri menee tonne, varsi menee sisälle, niin tässä ei saa olla yhtään levinnyt toi sauma tähän varren päälle, että se muuten rikkoo tiivisteet. Nyt se sylinteri on sitten irti tuolta, niin otetaan vielä toi silmä tuolta irti. Siinä se olisi. Lähdetään hitsailemaan. Tää pitäisi nyt hitsata sitten tähän kiinni. Täytyy ensin vähän rälläköidä sitä ja ottaa siitä vähän pois noita vanhoja hitsauksia ja
Semmoista sitten joo. Kyllä noissa laikoissa vain on pirusti eroja, että millä metallia lähtee, että tossakin on jotain millilaikkoja, millä voisi heittää kaikilla kuikkaa. Pölyää pelkästään. Tää pitäisi hitsata nyt kiinni sitten tohon sillain nätisti. Ja sillä että se pysyy. Paljon vaadittu. Nyt mä alan hitsailee tätä silmää tähän hahmolle. Mutta sehän meni ihan päin vittua näköjään. Sehän on toispuoleisesti. Rälläköidään kerran irti ja yritetään uudestaan. No vähän se meni vinoon, mutta ei voi mitään. Kyllä se sinne paikkansa hakee. Muutamia pieniä rököjä tuli tohon varteen tosta hitsauksesta, mutta täytyypä koittaa ne jollain siitä pyyhkästä pois. Se on ihan herran hallussa, että kauanko se taas pitää. Onhan se päälle päin ihan siistin näköinen nyt, mutta se voi olla sitten toinen juttu, että kuinka hyvin se pitää. Että musta vähän tuntuu, että sinne taisi jäädä vähän se sen taisi jäädä jotain pientä tyhjiöä, mutta se on nyt valmis ja lähdetään heittämään se paikalleen, niin päästään tekemään jotain muutakin vielä tänään. Se meni sinne yllättävän kivuttomasti ja menisköhän tuo viimeinenkin holkki tonne. Noin. Se on siellä. Se on nyt tikissään ja kai me lähdetään kokeilemaan sitten vähän, että kuinka siitä puu menee lävitte. Tuossa on muutamat tuulenkaadot, mitkä täytyy käydä raivaamassa pois tieltä, niin tehdään ne siitä pois, että nähdään, että kuinka pelaa. Niin. No niin, nyt saatiin koura toimimaan taas vähäksi aikaa ja päästään vähän koeponnistaan, ettei ihan ensimmäisiä puitten kohdalla ratkee uudestaan, mutta kyllähän tää vähän semmonen kikotin meinaa olla, varsinkin toi koura jo, että kun sillä on niin paljon hakattu, että kyllä siinä ihan jatkuvasti saa niinku tehdä ja touhuta sen kanssa aina jotain pientä laittoa, että se on vähän niinku semmonen pienoismalli, että kun sä kerran saat sen kasaan, niin siihen ei tekisi mieli koskea sen jälkeen ollenkaan, ettei se vaan hajoa. Mutta se on tämmöstä. Viime syksynä kun tähän tehtiin hydraulipumpuremontti, niin
tää kone muuttui luonteeltaan ihan toisenlaiseksi, että nyt tällä pystyy tekemään aika mukavasti töitä. Ja siihen pumppuun tuli silloin toi teholeikkuri, niin huomaa heti polttoaineen kulutuksessa, että aikaisemmin tämän kulutus oli tuntia kohti semmoista 90 litraa. Ja tää otti perkeleesti voimaa, mutta toi hydrauliikkanero, kyläseppä sitä pikkusen kävi sitten säätelemässä ja laittamassa, niin tää lähti pelaamaan niinku unelma. Ja polttoaineen kulutus tuntia kohti putosi 6 litraan, että se on aika vähäinen tämmöiselle laitteelle, mutta eipä tässä niinku moottorin työkierroksetkaan ole tehdessä kuin 1200, että pelaa sillain tosi nätisti. Mukavaa kun kattelit. Jos tykkäsit, niin paina peukkua ja tilaa kanava, niin pysyt kuulolla siitä, mitä jatkossa touhuillaan. Tuko oli ehjät housut, saatana. Mullahan vois muuten ehkä olla semmoset. Pitäisköhän mun laittaa ne?